Moi! Tervetuloa kuulemaan OP-palvelukiinteistöt erikoissijoitusrahaston kuulumisia. Minä olen Anni Lakanen ja toimin rahaston salkunhoitajana. OP-palvelukiinteistöt sijoittaa nimensä mukaisesti palvelukiinteistöihin, joihin lukeutuu muun muassa päiväkodit, hoivakodit, palvelutalot, monitoimitalot, julkishallinnon virastot ja erilaiset esimerkiksi liikuntahallit ja muut tämmöiset julkiset tilat. Palvelukiinteistöt myös rakennuttaa näitä kohteita. Me ollaan nyt täällä Espoon Lintukorvessa 2019 vuonna valmistuneessa hirsirunkoisessa päiväkotikohteessa. Ja tässä kohteessa toimii tiedepainotteinen yksityinen päiväkoti. Tässä kohteessa toteutuu meidän rahastolle tärkeitä tavoitteita. Ympäristöä kunnioittava rakentaminen, varhaiskasvatuksen tukeminen sekä terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen. Rahaston kohteet sijaitsevat monipuolisesti ympäri Suomea, yliopistokaupungeissa, kasvukeskuksissa sekä näiden ympäryskunnissa. Pohjoisin kaupunki tällä hetkellä on Rovaniemi ja siellä meillä on päiväkotikohde. Ja vuoden 2019 aikana rahaston valmiiden kohteiden arvo tulee olemaan noin 200 miljoonaa euroa. Lainaa on tällä hetkellä reilu 20% ja sen maksimi voi olla 50%, mutta pitkän aikavälin tavoitteena on semmoinen 30% lainaosuus. Rahasto tavoittelee vakaata inflaatiosuojattua kassavirtaa ja myös pitkiä vuokrasopimuksia. Me ollaan pääasiallisesti pitkäaikainen omistaja ja myös sijoittajan kannalta tämä rahasto on semmoinen, johon kannattaa lähteä pitkällä aikajänteellä ja suositus onkin noin 5-6 vuotta. Rahasto huomioi myös vastuullisuuden sijoitustoiminnassaan. Esimerkiksi rakennusvaiheessa me edellytetään urakoitsijoilta jätteiden lajittelua ja muutenkin yhteiskunnallisen vastuunkantoa. Pyrimme myös toteuttamaan uusiutuvan energian ratkaisuja, mikäli se vaan on mahdollista. Ja tällä hetkellä meillä on muutama päiväkotikohde, jossa on aurinkopaneelit katolla. Sisäilma on myös meille tärkeä asia ja sen kannalta esimerkiksi nämä hirsirunkoiset päiväkotikiinteistöt, joita rahastossa on reilu 10 kappaletta, mahdollistavat terveellisen toimintaympäristön tilojen käyttäjille. OP-palvelukiinteistöt rahasto on auki merkinnöille 4 vuodessa ja merkintöjä voi tehdä op.fi-sivustolla sekä osuuspankin konttoreissa. Pidetään huolta, että meillä ja tulevilla sukupolvilla on terveet ja turvalliset tilat elää ja asua.